Heissan kaikille. Meillä päättyi tosiaan Summa-kollektiivin vuoden viimeinen ja suosituin webinaari, jossa oli 1140 ihmistä matkassa. Aiheena oli tekoälyoptimointi, hakukoneoptimointi, mitä lie. Miksi Eeva ja Lauri, teidän mielestä kannattaisi katsoa tämä webinaari talleen? No mä ainakin sanon, että jos tuntuu siltä, että ei oikein niin ymmärrä, mistä tässä asiassa on kyse, kun puhutaan niin tekoälyoptimoinnista, tai tuntuu siltä, että se on ihan julmetun vaikeaa tai ei tiedä mistä aloittaa, niin ehdottomasti kannattaa katsoa meidän webinaari. Me tarjottiin aika niin kuin selkeitä yksityiskohtaisetkin niin kuin vinkit siihen, että miten sitä lähdetään tekemään ja miten murtaa se kokonaisuus, että tämä on aivan älyttömän vaikea asia. Kyllä, koska se ei ole vaikeaa ja meidän vinkkien avulla niin on helppo päästä sitten liikkeelle ja eteenpäin. Jes, eli kurkatkaa tallenne.